Tämä on sananen viikon vaihteeksi, kirjoittanut Anne Efesolaiskirjeestä. Ja kiittäkää aina ja kaikesta Jumalaa, Isää, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos. Sana, jota opetellaan jo pienen. Esimerkiksi kun saamme jotain materiaalia tai toiset tekevät jotain mukavaa. Kiitos on mielestäni sellainen ilmaisu, joka yhdistetään positiiviseen tunteeseen, ja siksi uskoisin sen esiintyvän tällä tavalla myös raamatussa. Kuitenkaan en itse aina näissä tilanteissa tule kiittäneeksi Jumalaa, ainakaan ääneen. Mutta on kyllä yksi lausahdus, jota viljelen, kun jotain ei tapahdu tai olen onnistunut välttämään jotain ikävää. Lausahdus on varmasti muillekin tuttu. Luojan kiitos. En sitten tiedä, mitä tuosta lauseesta ajattelevat, mutta joka kerta olen kyllä oikeasti sitä tarkoittanut. Sillä on ollut niin mukava välttää asioita tai huomata asioiden kuitenkin kääntyneen hyviksi, vaikka aluksi on näyttänyt ikävältä. Lausahdus on kyllä positiivinen, mutta lähtee ehkä vähän negatiiviselta pohjalta. Vielä vaan, kun osaisi olla muistakin hyvistä asioista kiitollinen Jumalalle. Tosin myös viime vuonna taisin pohtia, että tätä pitäisi kehittää. En vielä vuodessa ole löytänyt tähän ratkaisua, jota voisin muille suositella, mutta ehkäpä tästäkin voisi olla kiitollinen, sillä saan vieläkin pohtia ja etsiä kiitollisuuden olemusta Jumalan kanssa.